Tervetuloa kuuntelemaan Keittiöterapiaa podcastia. Mä olen Jonna Heinonen ja tässä podissa mä käännän sun ymmärryksen terveellisestä syömisestä päälaelleen. Mä en puhu kaloreista tai anna ruokavalio-ohjeita, vaan tässä podissa keskitytään laihdutuskierteen, sokeririippuvuuden, hallitsemattoman syömisen ja lukuisten muiden syömisen vinoumien juurisyihin. Jos sä kaipaat puheen lisäksi konkreettista toimintaa, tää podi on sua varten. Mä kerron ja autan harjoittelemaan taitoja, jotka vie sua askel kerrallaan kohti syömisen vapautta. Tervetuloa kuuntelemaan Keittiöterapiaa podcastia. Ja tämä podi onkin muhinut niin mielessä kuin kaiken maailman teknisissä laitteissa todella pitkään. Synnytys on siis ollut pitkä ja vaiheikas, mutta tässä sitä ollaan. Mun ensimmäinen podijakso. On varmasti ihan aiheellista käydä läpi, että kuka mä olen ja mikä mun taustani on ja millä henkseleillä ikään kuin tässä podissa paukuttelen, niin lähdetään käymään sitä ihan ensimmäisenä läpi. Mä olen tosiaan Heinosen Jonna ja mä oon syömisen psykologiaan erikoistunut laillistettu ravitsemusterapeutti ja myös valmentaja. Ja mä voisin kertoakin semmoisen pienen historiapläjäyksen, joka ehkä valottaa sitä, että minkä vuoksi mä olen päätynyt tähän pisteeseen ja oikeastaan tähän alalle. Mä aloitin melkein 18 vuotta sitten ammattivalmentajana, eli mä valmistuin silloin ammattikorkeakoulusta valmentajaksi ja ryhdyin siinä sitten innoissani työtäni tekemään. Eli käytännössä mitä mä silloin tein, niin toimin PT-nä. Eli silloin ei ollut PT:n ammatti niin kauhean yleinen, puhuttiin omavalmentajista. En tiedä, onko tämä termi enää nykyään niin käytetty, mutta joka tapauksessa mulla oli yksityisiä asiakkaita ja heitä sitten valmensin ja kaikkihan meni tosi hyvin. Mulla oli tarkat ohjeet niin liikuntaan kuin syömiseen ja kerroin aina asiakkaille, että mitä heidän tulisi tehdä ja mitä heidän ei ehdottomasti pidä tehdä, jotta he haluaa sitten saavuttaa sen oman tavoitteensa ja kaikki meni ihan älyttömän hyvin, kunnes sitten ei enää mennytkään. Ja mitä tämä tarkoittaa? Niin tämä tarkoittaa sitä, että mun vanhoja asiakkaita alkoi tulemaan vastaan kaupungilla ja kaupassa. Mä asuin silloin isommassa kaupungissa ja mä huomasin, että ne ihmiset vähän vältteli mua ja vältteli mun katsetta ja syykin löytyi sieltä aika nopeasti, nimittäin miltei kaikki mun asiakkaat, ja mä sanon miltei, koska tokikaan kaikkia mun vanhoja asiakkaita en tavannut sitten asiakkuuden päättymisen jälkeen, mutta miltei kaikki mun asiakkaat oli palannut niihin vanhoihin tottumuksiin takaisin, mitä heillä oli ennen mun valmennussuhteeseen lähtöä. Ja mä huomasin, että tämä kaava jatkuu koko ajan, aina niin kuin ihmisestä toiseen. Ja voitte kuvitella vasta valmistuneena valmentajana, niin tämä oli aika musertava tieto. Tai musertavaa ymmärtää se, että se mun työ, jota mä ajattelin, että no tämä on just parasta, mitä mä voin ihmisille tehdä ja miten mä voin ihmisiä auttaa, niin se oli mennyt kuin kankkulan kaivoon. Eli sillä ei ollut mitään vaikutusta. Päinvastoin tuntui, että mä olin tehnyt enemmän hallaa niille ihmisille kuin auttanut niitä. Ja kyllähän se pisti mielen matalaksi. Ja tovin siinä sitten mietin, että ei tämä ole mun juttu, että en mä vaan yksinkertaisesti osaa tätä työtä. Ja on ehkä parempi ruveta nyt sitten kaivelemaan jotakin muuta alaa. Mutta mähän en ollut ainoa, joka samaan aikaan valmistui sieltä koulusta, opinahjosta ja valmentajaksi. Ja en ollut ainoa, joka valmensi samanlaisella tyylillä ja tavalla kuin minä valmensin. Ja mä rupesin miettimään, että ei voi olla niin, että minä olen huono. Että mä olen ainoa valmentaja, joka ei osaa tätä hommaa. Ja sitten mä rupesin pohtimaan ja tutkimaan sitä, että missä on vika. Mistä johtuu se, että kun ihmiset lähtee tekemään muutoksia omiin elintapoihinsa, liittyy se sitten syömiseen tai liikuntaan, niin mikä on se syy siihen, että ne ei pysy niissä omissa tavoitteissaan. Ja sitten mä kiinnostuin ja innostuin ihmisen mielestä ja psykologiasta ja tällä tiellä sitten ollaan. No, siinä matkan varrella sitten kiinnostuin enemmän syömisestä ja ravitsemuksesta ja tietysti sitten lähdin sitä opiskelemaan ja valmistuin sitten aikoinaan myös laillistetuksi ravitsemusterapeutiksi.
Mutta sekään ei oikeastaan riittänyt, koska mä huomasin hyvin äkkiä sielläkin opinnoissa, että se oli hyvin kaavamaista se ihmisten ohjaaminen. Ja kaavamaisella ohjaamisella mä tarkoitan sitä, että oli vähän semmoista lappuohjaamista. Eli annetaan selkeät ohjeet, laput käteen, että miten syöt ja miten et syö ja sitten toivotetaan lykkyä pyttyyn. No toki eihän se nyt näin suoraviivasta ja mustavalkoista ole. Ja täytyy sanoa, että kliinisessä ravitsemusterapiassa niin näinhän sen pitää ollakin. Eli pitää olla tarkat ohjeet, jos on joku sairaustila, että miten syö ja mitä ei saa syödä, koska niitä tiukkoja rajoituksia hyvin usein tulee. Mutta suurin osa mun asiakkaista kuitenkin oli semmoisia ihmisiä, jotka kamppaili esimerkiksi oman painonsa kanssa. Ja tämmöinen niin sanottu lappuohjaaminen, niin se ei ole se paras mahdollinen tapa. Tai voisi sanoa, että se ei oikein toimi lainkaan. Ja siinä oli vähän semmoisen toisen kriisin paikka, että no niin, nyt mä oon tässä samassa tilanteessa, että mä oon valmistumassa ravitsemusterapeutiksi. Ja edelleenkin ne ohjeet, mitä mä mun asiakkaille annan, niin ne ei toimi. Et jostain syystä nekään ei mene perille, vaikka on hyvin spesifistä asiasta kuitenkin kyse. No siinä sitten syvensin omaa tietouttani ja sitten ollaan tässä, että olen syömisen psykologiaan erikoistunut ja ymmärrän sitä syömistä, voisi sanoa vähän eri kantilta kuin usein ihmiset ajattelee. Ja tähän ollaan nyt sitten ikään kuin erikoistuttu. No minkä takia mä oon tämän podcastin sitten pistänyt tulille? Niin syy on siinä, että mä oon nähnyt, että kuinka paljon ihmiset kamppailee oman syömisensä kanssa jo näinä 18 vuotena ja totta kai aikaisemminkin, jos ajattelee vaikka historiaa ja omaa lapsuutta ja kun seurasi silloin pienenäkin lähimpien yleensä naisihmisten kamppailua sen oman syömisen kanssa, niin kyllähän se on kulkenut mun mukana koko mun ikäni ja ihan varmasti muidenkin ihmisten elämän mukana. Ja se kamppailu on aika raakaa, voisi sanoa. Ja minkälaista se kamppailu on, niin se on hyvin semmoista sen tyyppistä kamppailua, mikä ikään kuin nakertaa ihmistä sisältäpäin. Ja se, mikä on surullisinta, on se, että ihmiset ei itse edes huomaa tai hoksaa, että kuinka valtavasti se syömisen kanssa kamppailu vaikuttaa negatiivisesti heidän elämään. Kuinka valtavasti se syömisen kanssa kamppailu vie energiaa päivästä. Jos mietitään vaikka sitä, että kuinka valtavasti me mietitään syömistä päivän mittaan, tai kuinka valtavan monta päätöstä me joudutaan tekemään päivän mittaan syömiseen ja ruokaan liittyen, se määrä on ihan uskomaton. Ja sitä ei moni ehkä ajattelekaan ennen kuin rupeaa asiaa miettimään sitten vähän tarkemmin. Mutta puhutaan sadoista ja sadoista ajatuksista ja päätöksistä. Ja jos sä joudut joka kerta, kun teet jonkun syömiseen liittyvän päätöksen, pohtimaan sitä ja jotenkin puntaroimaan, että onko tämä hyvä päätös vai huono päätös, niin se energiamäärä, mikä siihen menee, niin se on valtaisa. No, mä haluan tällä podcastilla osaltani helpottaa tätä stressiä ja helpottaa tätä taakkaa ihmisiltä, että heidän ei tarvitsisi niin paljon miettiä sitä omaa syömistään. Koska ei meidän elämä, ei meidän arki, niin ei sen tulisi pyöriä syömisen ja ruoan ympärillä, vaan syöminen ja ruoka, niin sen pitäisi joustaa ja pyöriä elämän ympärillä. Eli eletään ensin ja ikään kuin syödään vasta sitten. No kenelle tämä podcast on sitten tarkoitettu? No tietenkin ensisijaisesti mä ajattelen, että tämä on niille ihmisille, jotka tosissaan kamppailee päivittäin sen syömisen kanssa tavalla tai toisella. Mutta sitten jos sä olet se valmentaja tai asiantuntija, ammattilainen, joka auttaa ihmisiä syömisen pulmien kanssa, niin yhtä lailla tämä podcast on sulle. Koska mä tiedän, että sä tuut varmasti saamaan myös sun omaan työhön harjoituksia ja työkaluja siihen, että sä voit auttaa sitten ihmisiä eteenpäin. Ja myös samoin, että jos sulla on läheisiä, ystäviä, tuttavia, jotka kamppailee sen syömisen kanssa, niin mä uskoisin, että tämä podcast auttaa ymmärtämään niitä ilmiöitä siellä syömisen pulmien takana. Ja tavallaan myös helpottaa sitä taakkaa ja stressiä niissä sosiaalisissa tilanteissa ja suhteissa nimenomaan siihen syömiseen liittyen. No mitä tämä sitten tarkoittaa, niin tämä varmasti selkeä tässä podcastin edetessä, koska
Vaikka syöminen on hyvin yksinkertaista ja niin sen pitää ollakin, niin siihen liittyy niin valtavasti erilaisia asioita, että me ei välttämättä edes ymmärretä tai hoksata, että kuinka paljon siihen liittyy. Mutta kaikkea ei tarvitse syödä kerralla, vaan mennään pala kerrallaan ja rakennetaan sitä taloa perustuksesta lähtien ja yksi tiili kerrallaan. Mutta mä haluaisin puhua muutaman sanasen syömisen taidoista ja intuitiivisesta syömisestä, koska nämä termit tulee vilisemään tässä podcastissa tosi monta kertaa. No, lähdetään käymään ensin läpi, että mitä mä tarkoitan syömisen taidoilla. Syömisen taidot on semmoisia taitoja, jotka auttaa suhtautumaan syömiseen ja ruokaan mahdollisimman luontaisesti ja rennosti. Ja nimenomaan kun puhutaan taidoista, niin tämä ei ole semmoinen synnynnäinen ominaisuus, että jotkut ihmiset vaan osaa syödä oikein ja osaa valita niitä ruoka-aineita oikein, eikä stressaa siitä syömisestä. Että se on jotenkin niin kuin geeneissä tai nimenomaan synnynnäinen lahja. Mutta näinhän ei missään nimessä ole, koska on kyse taidoista, niin ne on kaikilla opeteltavissa. Eli vaikka se sun syöminen olisi minkälaista tahansa tällä hetkellä, niin muista se, että sun on mahdollista oppia ne syömisen taidot niin vahvaksi, että se syöminen alkaa rentoutua ja ylipäätään se kaikki arki ja elämä sen syömisen ympärillä myös alkaa helpottua. No, mitkä tekijät sitten on häirinyt näitä syömisen taitoja, koska mä sanon häirinyt, koska silloin kun me synnytään, niin meillähän on luontaisesti tosi nerokas systeemi meidän sisällä, mielessä ja kehossa, että me osataan pienenä vastasyntyneenä vauvana valita se määrä ruokaa, mitä me tarvitaan, ja me osataan syödä. Mehän hamutaan äidin rinnalle hyvin nopeasti syntymän jälkeen. Ja se on jo merkki siitä, että se syömisen taito on itsessään synnynnäistä ja meissä sisällä. Me myös pienenä lapsena pystytään hyvin tarkasti valitsemaan ja määrittelemään se, että minkälaista ruokaa me syödään, mikä tekee meille hyvää ja kuinka paljon me syödään. Ja tämä on tosi tarkkaa. Puhutaan ensimmäisistä elinvuosista. Mutta missä kohtaa menee sitten vikaan? Niin sitten kun alkaa ympäristö vaikuttaa siihen omaan syömiseen. Voi olla, että läheiset ihmiset alkaa vaikuttaa siihen syömiseen. Saatetaan vaikka tyrkyttää lapselle ruokaa, vaikka sillä lapsella ei ole nälkä, tai lapsiin saattaa vaikuttaa, ja usein vaikuttaakin tosi vahvasti erilaiset mainokset ja tietysti ihmiset ympärillä, että miten ihmiset syö. Eli hyvin, hyvin paljon semmoisia asioita, jotka sitten alkaa ikään kuin viemään pois sitä syömisen taitoa raiteiltaan. Mutta hyvä uutinen tässä on se, että niin kuin sanottu, niin ne taidot on olemassa meillä kaikilla, että me vain hukataan ne jossain vaiheessa elämän varrella, mutta ne on mahdollista oppia takaisin ja vahvistamaan niitä vanhoja taitoja. Mutta tähän palataan useasti tämän podcastin aikana, joten siinä mielessä aika laajasta käsitteestä ja asiasta on kyse. Mutta sitten muutama sananen intuitiivisesta syömisestä. Intuitiivinen syöminen, ainakin mun ajatuksen mukaan, niin on ehkä saanut semmoisen vähän vääränlaisen leiman. Eli intuitiivinen syöminen saatetaan ymmärtää semmoisena syömisen tapana, että saa syödä ihan mitä vaan, milloin vaan ikinä huvittaa. Eli se on niin kuin täysi 100% vapaus syödä just sitä, mitä sillä hetkellä tekee mieli. No, tähän voisi sitten sanoa, tai tämä yleensä johtaa siihen, että jos näin olisi, niin esimerkiksi mun kohdalla, niin mä söisin suklaata aika paljon päivän mittaan, koska suklaa on tosi hyvän makusta, mä rakastan suklaata. Ja jos intuitiivisen syömisen tapa olisi semmoista, että mä saisin syödä sitä niin paljon kuin mä haluan, silloin kun mä haluan, niin sitä tulisi syötyä aika paljon. Mutta intuitiivinen syöminen ei ole vaan pelkästään sitä tunnetta, sitä sen hetkistä tunnetta, että mitä mä haluan syödä. Vaan intuitiivinen syöminen on myös tietoa ja ymmärrystä siitä, että mikä meille tekee hyvää. Toki se saattaa ja usein näyttäytyykin tunteena, esimerkiksi fyysisenä tunteena. Että jos me syödään jollain tietyllä tavalla, niin siitä seuraa jonkinlaisia seuraamuksia. Että jos me syödään vaikka, no nyt mä puhun vaikka omasta puolestani, että jos mä syön vaikka illalla ison pussillisen karkkia,
niin mulla on aamulla pää kipeä. Ja siis ihan semmoinen, mä puhun karkkikrapulasta, eli huono olo ja päähän sattuu. Niin silloin mä tiedän sen, että mun ei kannata syödä kerralla pussillista karkkia. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö karkkia voi syödä. Eli tieto siitä, että mikä sulle aidosti tekee hyvää. Ja sitten samalla tunne siitä, että mitä sun tekee tällä hetkellä mieli. Eli yksinkertaistettuna, jos mun tekee mieli karkkia, niin mä voin ja saan sitä karkkia syödä. Eli siitä tulee se tunnepuoli. Mutta sitten samaan aikaan mä tiedän, historia on mulle opettanut, että jos mä syön kerralla ison pussin karkkia, niin siitä ei tule mulle hyvä olo. Jolloin mä syön sitten pienemmän määrän. Eli intuitiivinen syöminen parhaimmillaan on 50% tunnetta ja 50% tietoa siitä, että mikä sulle tekee hyvää. No minkä vuoksi tästä intuitiivisesta syömisestä ja syömisen taidoista on sitten tärkeää puhua ja kannattaa puhua ja miksi mä niistä puhun tässä podcastissa? No jos ajatellaan, että mihinkä se usein johtaa, jos syömisen taidot ei ole riittävän hyvällä tasolla tai se intuitiivinen syöminen tai intuitiivisen syömisen tapa on jotenkin hukassa, niin se usein johtaa siihen, että meillä alkaa tulee ulkopuolisia sääntöjä meidän syömiseen. Erilaisten, esimerkiksi vaikka ruokavalioiden tai laihdutuskuurien kautta. Ja totta kai siihen ei tarvitse välttämättä liittyä laihduttaminen, mutta valitettavan usein se siihen kuitenkin liittyy. Ja itse asiassa me puhutaan paljon tässä podcastissa myös laihduttamisesta ja siitä laihduttamisen kierteestä. Mutta jos ajatellaan, että kun puhutaan dieeteistä tai ruokavalioista, niin nehän määritellään usein aika tiukoiksi. Tietysti tämä ei koskaan ole näin mustavalkoista, mutta jos ajatellaan ruokavalioita, jossa on tietynlaisia sääntöjä, niin se tarkoittaa sitä, että me jollain lailla ulkopuolisten normien, sääntöjen, jotenkin viitekehysten mukaan aletaan muokkaamaan sitä meidän omaa syömistä. Mitä silloin tapahtuu, niin me ohitetaan täysin meidän oma keho ja meidän oma mieli siitä, että mitä se oikeasti kaipaa ja haluaa. Ja silloin kun me ohitetaan ne omat sisäiset signaalit, niin meidän luottamus siihen meidän omaan kehoon alkaa vähenemään. Ja tämähän on aika tavallinen ja normaali ja hyvin semmoinen looginenkin seuraus siitä, että jos me aletaan jotenkin ulkopuolelta pakottamaan meidän syömistä johonkin tiettyyn muottiin ja jätetään huomiotta ne kaikki signaalit, mitä meidän mieli ja keho meille lähettää, niin on aika normaali seuraus se, että se luotto omaan kehoon sitten pidemmällä aikavälillä heikentyy. Ja vaikka sitten jossain vaiheessa haluttaisikin luottaa siihen meidän omaan kehoon ja kuunnella sitä, niin se voi olla tosi hankalaa, koska se luotto on jo mennyt kauan aikaa sitten. Ja totta kai tähän liittyy hyvin paljon erilaisia asioita, kuten vaikka oma kehosuhde, miten me suhtaudutaan meidän kehoon, siihen minkä näköinen se on tai siihen, että miten se toimii. Niin tällä on tosi suuri vaikutus siihen, että saatetaan ajatella, että koska mä näytän tällaiselta, niin mun keho on pettänyt mut tai se ei toimi semmoisella tavalla niin kuin mä haluaisin. Koska jos tulee tämmöinen ajatus vaikka laihduttamisesta tai laihdutuskierteestä, että ihan sama mitä mä syön, niin mä lihon kaikesta, niin silloin on tosi iso vaikutus siihen luottoon omaa kehoa kohtaan. Ja tästäkin puhutaan paljon tässä podcastissa, nimenomaan kehosuhteesta ja myös siitä, että miten sitä on mahdollista myös parantaa. Mutta sitten toinen puoli kaikenlaisista ruokavalioista, tiukoista ruokavalioista on se, että myös tutkimukset osoittaa sen, että ne ei toimi pitkällä aikavälillä. Ja mä puhun nyt nimenomaan rajoittavista ja tiukoista ruokavalioista. Ja tämäkin on hyvin semmoinen veteen piirretty viiva ja ei ole niin mustavalkoinen asia. Ja tietenkin täytyy ottaa huomioon myös se, että minkä vuoksi se ruokavalio on laadittu, koska totta kai jos sulla on joku lääketieteellinen syy, niin sit pitääkin rajata tiettyjä ruoka-aineita pois tiukastikin siitä omasta ruokavaliosta. Mutta jos niitä rajauksia tehdään ilman semmoista kunnollista pätevää syytä, ihan vaan sen takia, että joku on sanonut, että näin pitää tehdä tai on lukenut jostain lehtien palstoilta, että näin tulisi tehdä, niin se ei ole silloin perusteltu. Ja tutkimuksetkin sen osoittaa, että
loppujen lopuksi tämmöisestä rajoittamisesta on enemmän haittaa kuin hyötyä. Mutta niin kuin sanottu, niin hyvin laajasta asiasta on kyse, kun puhutaan syömisestä ja myös erilaiset aiheet tähän syömiseen liittyen, niin voisi sanoa, että vain taivas on rajana. Mutta minkälaisista asioista mä sitten tuun puhumaan tässä podcastissa, niin me puhutaan ylipäätään syömisen hankaluudesta. Mitkä tekijät ja asiat vaikuttaa siihen syömiseen ja aiheuttaa nimenomaan sitä hankaluutta? Ja mitkä asiat johtaa siihen, että se oma syöminen on saattanut ruveta vinoutumaan ja sitten aiheuttaa enemmän stressiä. Ja myös sitä, että sitä syömisestä tai ruoasta ei välttämättä enää edes hirveästi nauti. Me puhutaan sokeri- ja ruokariippuvuuksista, me puhutaan ahminnasta ja myös muista tämmöisestä häiriintyneestä syömiskäyttäytymisestä, esimerkiksi ortoreksiasta. Ja jos sulle itsellesi tulee mieleen joku semmoinen aihe, mistä sä haluaisit kuulla lisää, niin mä mielelläni otan ideoita vastaan, koska totta kai haluan tuottaa semmoista sisältöä, mikä ihmisiä sitten kiinnostaa. Multa on pyydetty myös esimerkiksi lasten syömiseen liittyen sisältöä, että jos perheessä on vaikka hyvin nirsolapsi tai jos se syöminen on mennyt kamppailuksi, että ruokapöytä on enemmän taistelutanner kuin semmoinen rauhallinen hetki tai tyyssiä sille syömiselle, niin tämä on semmoinen aihe, mistä ehdottomasti tulen myös sisältöä tuottamaan. Eli kannattaa olla senkin puolesta kuulolla, että vaikka itsellä ei välttämättä syömisen pulmia olisikaan, mutta jos on vaikka pieniä lapsia siellä omassa huushollissa ja heillä tuntuu olevan hankaluuksia sen syömisen kanssa tai syömisen rauhoittamisen kanssa, niin jää ihmeessä kuulolle. Mutta mikä tämän podcastin tavoite on? Niin voisin sanoa, että lyhykäisyydessään on se, että mä pystyisin lisäämään ruokarauhaa. Mä pystyisin lisäämään sitä vapauden tunnetta siihen syömiseen ja mä kykenisin rentouttamaan ylipäätään sitä syömisen ympärillä vellovaa kulttuuria. Ja mä puhun kulttuurista sen vuoksi, ja tämä on mun mielestä jopa vähän, voisi sanoa, että vähän surullinenkin asia, että kun on puhuttu esimerkiksi laihdutuskulttuurista, niin jo itsessään tämä sana on aika surullinen. Että ollaan menty jo niin pitkälle, että laihduttamisesta on tullut kulttuuria. Niin se on jotenkin äärimmäisen tuskastuttavaa ja harmillista ja surullista. Niin ei vaan pelkästään laihduttamiseen liittyen, mutta myös muutenkin siihen ruokahälyn jatkuvan syömisestä ja ruoka-aineista ja kaikenlaista rajoituksista niihin liittyen semmoinen kuin informaatiopommitus, mitä me joka päivä saadaan, niin se aiheuttaa ihan valtavaa stressiä. Niin mä toivoisin, että tämä podi tavalla tai toisella helpottaisi sitä mieltä ja auttaisi siinä, että ei aivan kaikkia nielisi ja imisi itseensä, että minkälaista informaatiota meille syötetään jatkuvasti syömiseen liittyen. Eli pystyisin rauhoittamaan sitä syömisen kulttuuria ja ruokaan liittyvää kulttuuria. Koska se on ihan fakta, että ei me hirveästi pystytä vaikuttaa siihen, että millä lailla meitä pyritään ikään kuin koukuttamaan siihen, että me vaikka ostetaan tai syödään semmoisia ruoka-aineita, mitä me ei välttämättä haluttaisi syödä tai ostaa. Mutta tietysti me voidaan tehdä tietynlaisia asioita, jotta me pystytään tätä ärsyketaakkaa pienentää, mutta fakta kuitenkin on se, että ei me sitä voida täysin meidän elämästä poistaa. Tai no, toki voidaan poistaa, mutta se varmasti tarkoittaa sitä, että muuttaisi jonnekin semmoiseen paikkaan, missä ei ole iltapäivälehtiä tai somea tai internettiä tai mitä tahansa, tai muita ihmisiä, koska tämmöisen haitallisen syömisen kulttuurin ylläpitäjiä on myös ne meidän lähimmät ihmiset yllättäen. Tästäkin aiheesta puhutaan myös myöhemmin ja tarkemmin tässä podissa. Mutta yhtä kaikki, jos me kyetään suhtautumaan siihen ärsyketaakkaan oikealla tavalla ja rakentavalla tavalla
Ja semmoisella tavalla, että vaikka sitä pommitusta tapahtuu jatkuvasti, niin se ei hetkauta meitä suuntaan eikä toiseen. Sillä ei ole vaikutusta meidän syömiseen tai siihen, että minkälaista ruokaa me valitaan tai minkälaista ruokaa me syödään. Eli semmoisena päätavoitteena on ylipäätään se, että kyettäisiin suhtautumaan syömiseen rennosti ja rauhallisesti ja annettaisiin toisaalta sille syömiselle se arvo, minkä se ansaitsee. Ja yhtenä suurena arvona voisin tässä mainita sen nautinnon. Ja tämä on asia, mikä monesti ihmisillä jotenkin jää pimentoon tai jotenkin ajatellaan, että jos mä nautin ruuasta tai jos mä sallin itselleni jotain semmoisia ruokia, mistä mä oikeasti nautin, niin mä olen jotenkin heikko ihminen. Tai se ei ole hyvästä, että se on jotenkin heikkoutta tai selkärankattomuutta, että jos mä repsahdan syömään jotain semmoista, mikä mun mielestä on herkullista, niin tämä itsessään on jo aika surullista myös. Syömisen nautinnosta puhutaan paljon tässä podissa ja sanokin jo tässä vaiheessa, että me syödään 2 tarpeeseen. Ensimmäinen tarve on se, että me tyydytetään meidän fysiologinen tarve, eli meidän fysiologinen elimistö ja mieli toimii hyvin. Mutta toinen tarve on nautinto. Ja tämä on sellainen asia, että usein ihmiset ei huomioi tätä ja jo itsessään se saattaa aiheuttaa tosi paljon ongelmia. Esimerkiksi ylensyöntiä tai ahmentaa tai esimerkiksi just sitä sokerikoukkua, mistä mainitsin aikaisemmin. Mutta näihin aiheisiin palataan tämän podin aikana ja niin kuin sanottu, niin mulle ehdottomasti saa lähettää vinkkejä ja myös ideoita siihen, että minkälaisista aiheista te haluaisitte sitten kuulla tässä podissa. Mutta ylipäätään tästä podin aiheista tai siitä tavasta, miten mä esitän asioita, niin olen lempeä ja hyväksyvä. Ei ole mitään semmoista syömiseen liittyvää asiaa, mitä ei saisi tehdä. Tämä on hirveän tärkeää ymmärtää. Mä en tuomitse ketään ja opetan myös ja myös käydään läpi sitä, että miten oppii itse olemaan tuomitsematta toisia ihmisiä heidän syömisestään, koska me tehdään sitä yllättävän paljon. Välillä mä saatan lyödä vähän nyrkkiä pöytään, mutta sen tarkoitus on herätellä siihen, että minkälainen vastuu meillä esimerkiksi on meidän omasta syömisestä. Mutta en tee sitä toki kovin usein. Mutta jos sulla on hankaluuksia sun syömisen kanssa ja sä oot kamppailu sun syömisen kanssa jo vuosia, niin oo kärsivällinen. Se muutos vie aikaa, niin kuin kaikki muutokset usein vie aikaa. Toisaalta jotkut asiat vaatii ainoastaan sen oivalluksen. Sen yhden ainoan oivalluksen, joka kääntää asiat päälailleen ja aikaansaan sen muutoksen kerralla. Ja mä uskoisin, että tämä podi on varmasti semmoinen, että sä tuut saamaan niitä oivalluksia, jotka saattaa johtaa muutokseen aika nopeasti. Joten mä toivotan lämpimästi sut tervetulleeksi tähän matkalle mukaan. Ja seuraavassa jaksossa puhutaankin sitten laihduttamisesta ja siitä kierteestä, mihin se ensimmäinen laihdutusyritys usein johtaa. Ja valitettavan usein se ensimmäinen laihdutusyritys koetaan jo teini-iässä. Mutta puhutaan siitä sitten seuraavassa jaksossa. Laita mun somekanavat seurantaa, liity mun Syömisen taito Akatemia yhteisöön ja ennen kaikkea pidä itsestäsi huolta. Kuullaan seuraavassa jaksossa. Kiitos kun kuuntelit ja mä olen tosi iloinen, että sä oot lähtenyt matkalle mukaan kohti syömisen vapautta. Jos sua kiinnostaa syömisen psykologian aiheet ja haluat kuulla lisää, niin laita podcast seurantaan. Seuraa myös somekanavia ja liity ihmeessä mukaan mun Syömisen taito Akatemia yhteisöön. Linkit ja ohjeet sä löydät tuolta kuvauksesta. Kuullaan taas, ota rennosti ja ennen kaikkea pidä itsestäsi huolta.